äärettömän taitava pelin osaa ja sen pelin niin kuin pelaaminen niin kuin hänellä niin kuin ehdottomia vahvuuksia. Että semmoinen niin kuin luontainen pelaaja. Että. Sitten varsinkin silloin, kun menin sen ekan kierroksen vetää alkulämmöllä yksi sinne, niin katsoin, että missä hän sitä aikaa on villennyt, että onko ihan oikea paikka. Mutta 18-vuotias Ville Heinola murtautui syksyllä sensaatiomaisesti maailman kovimpaan kiekkoliigaan NHL. Tässä jaksossa tutustutaan Lukon lahjakkaan suomalaispuolustajan tarinaan. Viime kesänä ensimmäisellä kierroksella NHL varattu Heinola allekirjoitti heinäkuussa Winnipeg Jetsin kanssa 3-vuotisen tulokassopimuksen. Syyskuun alussa Heinola suuntasi Pohjois-Amerikkaan Winnipegin harjoitusleirille. Kankaanpään jääkarhujen kasvatti teki kovan tempun raivaamalla training campin päätteeksi jopa hieman yllättäen pelipaikan Winnipegin NHL-joukkueesta. NHL-paikka tuli Heinolalle itselleenkin hieman yllätyksenä. Villelläkin niin kesä oli aikamoista reissaamista tuonne Pohjois-Amerikkaan erinäisistä juttujen takia, että totta kai siinä mielessä ehkä toi kesä niin kuin omia haasteita toi siihen säännöllisyyteen ja semmoisen, että olisi saanut niin kuin enemmänkin niitä ehjiä viikkoja harjoitella. Ja sitten taas pelit käynnisti ja Ville aloitti kauden sitten siellä Pohjois-Amerikassa, niin ehkä enemmän oli semmoista viikko kerrallaan elämistä sen suhteen, että tavallaan odotettiin vähän sitä päätöstä enemmän sieltä suunnalta ja tavallaan semmoisia pidemmän ajan suunnitelmia siihen kohtaan oli tietysti vähän haastavaa tehdä, mutta. No kyllä just kun sinne lähti, niin no ehkä ihan eka mitä mietti, niin ei oikein osannut odottaa mitään. Et meni vaan vähän niin kuin päivä kerralla katsoa mitä tulee ja sitten onneksi itsellä lähti. Niin kuin ihan ekaksi oli se junnuturnaus ja se meni hyvin ja sitten leiri lähti hyvin käyntiin ja pelit meni hyvin, niin sitten tietty itse rupesi tulemaan semmoisia ehkä pieniä odotuksia, että niin kuin jäisi tänne tai tuonne Winnipegiin, mutta kyllä se niin kuin, kun sinne ekaksi lähti, niin ei oikein tienneet, että mihin on menossa, että kaikki oli aika uutta. Jossain vaiheessa vaikka hyvin tietysti pelasi alkukauden siellä, niin sitten se paluu takaisin vielä tänne täksi kaudeksi tuli eteen. No siinä just ennen kuin tänne tulin, niin siinä sit keskusteltiin vähän Winnipegin seuraajien kanssa ja sitten tietty agentin kanssa, että mikä olisi niinku paras kehityspaikka tällä hetkellä. Ja sitten tultiin siihen päätökseen, että se on Rauma, että ollaan täällä vielä vuosi. Ja kyllä ihan tyytyväinen ollaan tähän ratkaisuun. Heinolan NHL-debyytti nähtiin 3. päivä lokakuuta New Yorkissa legendaarisen Madison Square Gardenin kirkkaissa valoissa. Kyllä just se eka peli, niin se oli semmoinen hetki, minkä muistaa ihan lopuikää. Et siinä kyllä mä muistan ennen peliä, ei oikein edes pystynyt ajattelemaan mitään, kun jännitti niin paljon. Sitten varsinkin silloin, kun menin se ekan kierroksen vetää alkulämmöllä yksi sinne, niin katsoa, että missähän sitä aikaa on villennyt, että onko ihan oikea paikka. Mutta kyllä se sitten, kun se peli lähti käyntiin ja lähti hyvin rullaamaan, niin sitten osasi ehkä vähän enemmän nauttia siitä tilanteesta. Mutta kyllä ne on semmoisia ikimuistoisia hetkiä, ettei niitä ihan hetken sunaa. Ensimmäisen NHL-maalinsa hän teki uransa 4. ottelussaan Pittsburghia vastaan. Heinolasta tuli näin ollen Winnipegin seurahistorian nuorin maalinteossa onnistunut puolustaja. No kyllä tossa vieläkin vähän tulee kylmät väreet, kun tätä kattoo. Hieno syötte kyllä Seiflilt ja kerrankin lähti jonkinnäköinen kutti tonne maaliin. Kyllä tossa tulee kylmät väreet, kun tätä vieläkin kattoo. Heinola pelasi Winnipegin paidassa lopulta 8 NHL-ottelua tehoilla 1+4. Jos Heinola olisi pelannut 10 NHL-ottelua, hänen tulokassopimuksensa ensimmäinen vuosi olisi astunut voimaan. Lukko-kannattajien suureksi iloksi
Heinola palasi marraskuun alussa AHL:n kautta liigaan loppukauden lainasopimuksella. No kyllähän just niin kuin henkisesti se alku oli aika vaikea. Aika paljon tapahtui pienen aikaa ja kaiken näköistä oli, mutta nyt on kuitenkin päässyt jo pikkuhiljaa paremmin mukaan ja rupeaa tuntuu tämä homma paremmalta. Että on niin kuin kyllä se tietty hankalaa sieltä just paljon odotuksia ja näin, mutta sitten itse yrittää vaan just keskittyä jääkiekkoon ja tehdä niitä perushommia. Heinola ehti jo syksyn aikana todistaa omat taitonsa NHL:ssä. Mutta kuten jokaisella nuorella pelaajalla, myös Heinolalla riittää vielä kehitettävää. Nuori puolustaja on kuitenkin valmis tekemään NHL-unelmansa eteen hartiavoimin töitä. Äärettömän taitava pelin osa ja sen pelin niin kuin pelaaminen niin kuin hänellä niin kuin ehdottomia vahvuuksia. Semmoinen niin kuin luontainen pelaaja. Mutta sitten taas, niin kuin sanoinkin tuosta niin kuin fysiikkapuolesta, että sitten kun tulee aavistuksen lisää vauhtia ja isompia äijiä, vahvempia äijiä vastaan, niin myös sit se, että ennen kaikkea, että saa sitä omaa peliä sieltä niin kuin esiin, niin myös se, että jaksaa sitä sit niinku pelistä toiseen sitä omaa peliä pelata. Et siinä mielessä varmaan se fysiikka on niinku iso juttu tulevaisuutta ajatellen. No, kyllä mun mielestä niinku mun vahvuudet on siinä kiekollisessa pelissä ja ylipäätään kiekon kanssa touhumisessa, syötöt ja kiekollinen peli ylipäätään. Ja sitten varmaan niinku tietysti kaikille nuorille pelaajille niin kehitettävää eniten siinä fysiikassa. Ja varsinkin jos haluaa sinne NHL päästä takaisin pelaamaan, niin se on se fysiikka on varmasti se iso juttu, mitä pitää kehittää. Honkajoella syntyneen Heinolan tarina on hyvin ainutlaatuinen. Alle 20-vuotiaiden maailmanmestari on kulkenut alle 2 vuodessa uskomattoman reitin nuorten SM-liigasta NHL:ään. No kyllä tietty niin kuin urheilijan tulee nämä isommat muutokset varmaan ylipäätään, kun alkaa niin kuin tuohon ammattimaisuus menee ja tulee niin kuin ammattilaispelaajaksi, niin sitten se päivärytmi alkaa pyöriä vähän eri lailla ja niin kuin rupeaa panostamaan ihan erilaisiin ruokailuihin ja noihin. Niin kyllä se tietty varmaan siihen tulee se iso ero sit, niin kuin verrattuna vaikka junnupuoliin. Et junna ehkä vähän vielä oli itsellä hakemista niiden kaikkien kanssa, mutta sitten nyt kun on päästään kun ammattilaisten kautta uhua, niin sitten on ruvennut itsekin vähän tarkistaa, mitä syö ja mitä laittaa suuhun. Niin kuin lyhyessä ajassa on tapahtunut paljon, mutta kyllä se on varmaan niin kuin, että on tehnyt jo sieltä pidemmältä aikaa, niin on tehnyt oikeita asioita. Ja sitten tietysti niin kuin ollut tuuriakin ja niin kuin nuo päätökset, mitä on tehty, niin on mennyt aika nappiin. Niin se on niin kuin, että hyvää tuuria ja sitten kun tekee oikeita asioita, niin kyllä se palkinto sieltä tulee. Nuorille NHL:stä unelmoiville jääkiekkoilijoille Heinolalla on selkeä ohje. No kyllä mun mielestä just se tipsi on, että niin kuin nauttii siitä tekemisestä. Ei sitä niin kuin kehity, jos ei siitä nauti. Mun mielestä se on iso juttu, että nauttii mitä tekee, niin sitten tulee hyvä.